niin, täällä on Paula ja Anssi. Hei, miten on ilta mennyt? Kun mä kuulin, että olet keikkunut tuolla lavallakin jo. Joo, me keikuttiin siellä yhdessä ja erikseen. Aha. Joo, ja mulle niin kuin erittäin vaarallista, mulle absoluutistille tarjottiin lasillinen samppaniaa tuolla alakerrassa. Mutta ehkä joudutaan nyt kantaa täältä himaa. Pekka tuossa kehu kovasti sitä, että on ihan mahtavaa saada eturivin artisteja kampanjan tueksi, niin miltä se tuntuu lähteä tämmöiseen kampanjan mukaan ylipäätään vähän omalta mukavuusalueelta ulkopuolelle? Tässä on ollut vähän semmoinen ilmiö, että ihmiset on halunnut kiljuen ilmoittautua sinne, että ehkä se on enemmänkin niin, että Pekka on hyväksynyt kaikki meidät sen kampanjaan. Onko pitänyt ensin lähettää sille kirje, hyväksytkö minut varmasti kampanjasi yhdeksi hahmoksi? Ei, kun Pekka on ollut iloinen kaikista, jotka haluaa kantaa kortensa kekoon. Kyllä, kyllä. Miten te itse pystytte muuta kuin tällä, ehkä nyt täällä esittämällä omia biisejä, niin tuomaan esille sitä, että Pekka olisi nyt oikeasti hyvä presidentti? No, tähän artisteilla tietysti on paljonkin erilaisia vaikutusmahdollisuuksia. Meillä on olemassa tietynlainen yleisö ja blogi. Joo, erilaisia kanavia, mitä nykymaailmassa pystyy hyödyntämään. Et mäkin olen blogiin kirjoittanut tästä ja Facebookia käyttänyt paljon ja tehnyt suoria nettistriimauksia sun muuta. Se on ihan mielikuvituksesta kiinni. Tämä on ehkä artistien keskuudessa vähän semmoinen tietynlainen tabu, että monet on sitä mieltä, että ei ole sopivaa ilmaista mielipiteitä tai kantoja tämmöisissä asioissa, mutta mä oon sitten taas aina silleen nähnyt, että jos on joku semmoinen juttu, minkä mä itse koen tärkeäksi, mistä mulla on joku mielipide ja mikä on mun mielestä tavallaan niin arvokas, että sen puolesta pitää tehdä asioita, niin jotenkin ajatus siitä, että mä en voi, koska se voisi vaikuttaa mun levymyyntiin, niin se on jotenkin sielunsa myymistä silloin, että sillä tavalla mä oon tämän jotenkin nähnyt, että mulla on ollut semmoinen fiilis, että mun on pakko sanoa näitä asioita, mun on pakko ottaa kantaa ja tavallaan tämmöiset hetket sitten, kun tänä iltana, niin kyllähän tää sitten palkitsee aika huimasti. Mitä te luulette, että miksi just monet artistit on lähtenyt Pekka Haaviston taakse? No, siinä on tällainen, että kulttuuriväki kokee, että kovia arvoja ollaan tarpeeksi naamioitu mainostoimistojen kikoilla ja valkaisuilla hampailla joksikin, mitä ne ei ole. Että Pekka oikeasti edustaa sellaista sillan rakentamista ja rauhan rakentamista ja ymmärtämistä ja kuuntelemista, jota sillain Viitasaarella asuneena pikkukylien tyttönä arvostan, että hän on esimerkiksi mennyt Teuvo Hakkaraisen sahalle siksi, että hän haluaa tutustua kaikenlaisiin ihmisiin eikä teeskentele. Että kyllä, ymmärrän. Sellainen niin kuin aito ihmisyys, joka on läsnä. Tai mä myös tunnen Pekan henkilökohtaisesti ja se on niin kuin mun puolison kavereita oranssiajolta asti ja mä tiedän, että hän ei ole yhtään sekuntia feikannut kampanjassa. Et se on aika helppo ratkaisu. Mitä te luulette, mikä on Pekan vahvuus nyt verrattuna Sauliin? Mä en usko, että sen tarvitsee hirveästi muuttaa yhtään mitään. Et nyt kakkoskierroksella ihmiset oikeasti pääsee näkemään ne rinnakkain, mitä ei ole tapahtunut vielä. Et pystyy vertailemaan Sauli Niinistöä ja Pekka Haavistoa. Mä luulen, että suomalaiset on aika fiksuja, että ne tästä niin vertailun tehtyä niin pystyy tekemään kyllä johtopäätöksiä. Kuinka paljon tää henkilövaali ihan puhtaasti? No, on tää paitsi henkilövaali myös arvovaali sillä tavalla, että ihmiset varmasti kokee, niin kun sanotaan röyhkeästi kehä kolmosen ulkopuolella, ne kokee, että nyt olla minkä tahansa lainen työläinen tai pakkoyrittäjä tai mitä tahansa, että ei oikein tule kuulluksi ja sillä, että sellainen, että aidosti joku ymmärtää ja haluaa kuulla ja yhdistää ihmisiä ja ylläpitää keskustelua eikä vaan mielipiteiden vihaista julkistamista tai jotain niiden tumppaamista, niin sellaista ehdokasta kaivataan, että mä oon niin fiiliksissä. Hei, mitä te voitte tehdä seuraavan 2 viikon aikana vielä Pekan eteen? No, tuolla takahuoneessa on kieltämättä aika suuria suunnitelmia meneillään jo, että mä en tiedä kuinka paljon niillä on tekemistä niin kuin nousevan promilletason kanssa, mutta katsotaan huomenna aamulla, kun ollaan nukuttu yön yli, että mikä on sitten se lopputulema, mutta ilman muuta asioita tehdään ja nyt me ollaan tekemässä ihmettä ja
tavallaan David vastaa Goliat ensimmäinen erä on nyt voitettu ja toka erä vielä jäljellä. Hirveä jättikonsertti. Kaikki maailman lopettaneet suomalaiset yhtyeet tekee comebackia. Pidetään vuorokauden kestävä jättifestari, jossa esiintyy tauotta koko ajan ihan huippuja bändejä ja kaikkea mahtavaa. Ja... No toi kuulostaisi me kaikkien kurviin varmaan erittäin hyvältä. Ja... Tavastian takahuoneessahan on totutusti tehty kaiken maailman historiaa, niin ehkä tälläkin kertaa siellä keksitään joku tämmöinen valtava hieno juttu. Hei, paljon kiitoksia, tsemppiä hirveästi vaalitaistoon. Kiitoksia. No niin.